20 vuotta kuunnellut sitä, että ne on aina niin synkkiä. Ne on kyllä ihan hienoja tauluja, mutta miksi ne on aina niin synkkiä? Sitten mä sanoin, että no maailma on synkkä. Mutta nyt mä koitan vähän jotain tämmöisiä positiivisempia, semmoisia edes hetkellisiä vapauden hetkiä. Myöskin kun on kummatkin ääripäät tavallaan mukana, niin ne valaisee toisiaan. Eli se on tavallaan niin kuin todellisuutta, mutta sitten siinä on joku vähän vinksava. Et mä oon niinku todella paljon niinku kuvannut omaa perhettä. Jos joskus tekee semmoisen koko uran kattavan näyttelyn, niin siinähän näkee, lapset kasvaa niinku ja kaikki. Et siinä niinku melkein voi sanoa, että on niinku dokumentoinut omaa elämää. Se on yksi iso linja mun taiteessa oikeastaan. Mut samalla toivottavasti tulee kuvanneeksi niinku meidän kaikkien elämää. Koska kaikkien meidän elämässä on kuitenkin paljon samaa. Eli sen voi nähdä monelta, vaan sen voi nähdä niinku tosi kauniina. Sen saman kuvan, tai sen voi nähdä tosi synkkänä ja pelottavana. Ja sellaiset kuvat mua ainakin ahtoo, missä nämä kaksi yhdistyvät.